Tämän Syyrian Turkin vastaisen raja-aseman nimi on Bab al-Salam, rauhanportti. Alepposta pohjoiseen sijaitsevalle raja-asemalla on pakkautunut pakolaisia, joita turkkilainen islamilainen avustusjärjestö auttaa. Myös YK on piipahtanut paikalla. Surkeista oloista huolimatta täällä halutaan muuta kuin hyväntekeväisyyttä. Tästä Syyrian puoleiselle raja-asemalle syntyneestä pakolaisleiristä on muodostunut tuhansien ihmisten koti. Mutta kaikki haluavat pois täältä, joko Turkin puolelle rajaa tai omille kotiseuduilleen. Ovi Turkkiin on korkeintaan raollaan, kaikille tulijoille ei riitä tilaa. Tässä kohtaa rajaa majailee noin 16 000 ihmistä ja lisää tulee koko ajan. 21-vuotias opiskelija Mohamed Khatib päätyi tänne, kun hänen kotikaupunkiinsa osui ohjus viikko sitten. Hän menetti useita ystäviä ja sukulaisia. Pakolaiset ja leirin työntekijät yhdessä ihmettelevät maailman välinpitämättömyyttä. Yani dediğimiz gibi çocuklar, kadınlar uçaktan, toptan şeyden vuruluyor, ölüyorlar yani. Bütün dünyanın hepsi bakıyorlar genelde yani seyirciler. Seyirciler, dünyanın hepsi seyirciler yani. İstanbul'ssa ja Arabimaissa majaa pitävä Syyrian siviilioppostio on kaukana täältä. Sıfır aşma. Şaba bidabba hone bitatel mujarrad tawli karosi, karai khos. Tawli karosi. Tämä leiri on vain pieni pilkahdus syyrialaisia kohdanneesta katastrofista ja moni pelkää vielä pahempaa sodan jatkuessa.